Tääkin on jungle. Oho! Onks toi rakennus spawnannu vuoren sisään, kuten vuori lentää tuossa? Joo. Hello! Mut siellä on jotain uut. Mitä toi on toi tumma sininen tommonen? Mitä tämä olla? Let's see. Onks se vaan perus... Mitä sä sonnoit kyllä? Oho! Nehän on elektrokuartseja. Joo, no elektrokuartseja. Minkä takia täällä on elektrokuartseja? No sen takia, kun täällä on kaikkea sähköistä. Näköjään, kun noin limatkin on sähköisiä. Ja... Tämä mehsä tykkää sähköstä. No voi nyt perse... Hei, minä kattelee tonne! Mitä te katotte? You look funny. You really look weird. Kiitos. Kukkahemmalaiset. Moi! Oppa se oudon näköinen. Great ring stringer. Stringer. Joo, sä sanot mulle, että sä oot Portal Knight. Joo. Näytä mulle, että sä oot oikeesti hyvä. Apua! Mitä? Täällä on joku tommonen, sanoisin golemiksi, kivinen. Hei, meillä tuli tehtävä, että me pitää tappaa tuolla kolossa olevat tyypit. Viholliset. Okei, mut auta. Mä nyt yritän tulla sinne niin nopeasti, kun mä pystyn. Se meni onneksi pois. Tai siis tolleen, että se ei halua enää mua, mutta tuli sähkötyyppi seuraamaan. Hui. Missä on golemi? Se on tuolla, ai, toi, se... Se esittää siis... Se olla... aukeaa ja... Siitä... Tulee. Me pitää mennä hakkaamaan noi tuolla kolossa. Ai hitto. Niin. Mennään hakkaamaan niissä kolossalla, kun meiltä tuli se... Gladiaattori antaa meiltä tehtävä, se ei usko, että me ollaan Portal Knight ennen kuin me hakataan noin. Tää ei sitten mennä gladiaattori-areena. Au. Mä haluun pois. Kuule mun toive. Mä haluan Toyotan. Mä haluan juurtua tänne vähäksi aikaa. Aha. 3 purple slime, se sit piti... Joku Krustor tulee. Defiant Krustor. Ai joo, sekin pitää voittaa. Tää tietenkin tää on bossi tää. Oh! Hitsi toisen tulipallot. Tää Krustor on ilmeisesti joku superbossi. Tähän ei toimi muuten luonto. Mä tajusin just se. Kuli just sulla tää heltit, niin mä tuun auttaa sua. Mä kuolin! Tekee 200 damagea per. Onneks tää spawni on tässä ihan vieres. Jees! Hyvää työtä, Allus. Joo, mitä tämä nyt antaa palkinnoksi? Me todistimme olevamme aitoja portaali knightseja. Hei, Uko! Me olemme portaaliritareita. Se taputti! Please take what you deserve. No mitä sä sit annat? 5000 XP. Okei. Okay. Joo. Se oli vähän bossi siis. Mitäs nää ämpärit? Ei mitään. Joo, powder golem. Terve golemi. Ei noi golemit on niin ison näköisiä kyllä. No ei. Mut silti kun se mä iski silleen niinku... tömisteli, niin olisi aika pelottava. Lätkiks te sä siellä? Vai lätkiks sä niit? Molemmat. No, siis, tiedät, Clash of Clans... AUHU! Niin! Tuota tarkoitin! Se hyppäs ilmaa ja pitää perssukelluksessa se psh! Sä tulee toinen! Lol, sit tulee pieni, kun se kuolee. Se ei ehtinyt vetää perseppä mahdollista. Sä tulee 2 pientä vielä! Tää on niinku se mun painajainen, et ne ei ikinä kuulee niistä aivan pienempiä. Ne kyllä tiputti ihan kivasti lootia, kun sitä sit voittaa. Sekin on niinku pikku minibossi. Sit sieltä tulee vielä... Sä oot tullut tommosii minionei. Minionei? Niin siis tollasii... Aa, tommosii dragoneit. Näyttää ihan minioneilta kyllä. Banana! Ei niiltä minioneilta, vaan Clash of Clans. Tässä pelissä on oikeesti tosi tärkeet väistely. Joka on mun mielestä sinänsä outoa. Ja semmonen niinkun... Noitten iskujen semmonen, että näkee milloin se aikoo... Tiedätkö, tehdä mitäkin ja sit... Just väistää. Onneksi se väistäminen riittää ihan pienikin, et kun vaikka hyppäis... Niin se saattaa olla tarpeeksi. Niin.
Sieltä tulee niitä pikkukolemeit. Ne siis tekee kaiken saman mitä ne isommatkin, mut pienempänä. Mutta ne on niin pieniä. Hitto ne tiputtaa luuttii. Recipe for helmet of furry. Mikä toi oli toi juttu? Mä sain recipe for helmet of furry, mä tiputan sen sulle. Aha, kene, onkohan se mun? Se on helmet. Täällä on jätkä, täällä on jätkä. Siinä on kivi tyyppi ja... Greetings! Oh, yeah. Sä oot Takuste Wizard, sä oot mun kaveri, kun sä oot Wizardi. No ok, tää on ihan perus. Tää haluaa vain me mennä hakkamaan. Sä haluaa mun staffin! Sä haluaa vaan mun staffin! Give me your stuff! Sun ei mene siihen, anna mulle sun staffi. Mä haluaisin semmosen... Sieltä sulla on just semmoista. Magic Damage Protection Flask. Hmm. Ja raketti! Piii, toivottavasti toimis. Viimeksi kun sä pistit sen, niin se oli ihan paskaa. Jee! Yeah. Hyödyllinen. Kyllä. Aina näitä Green Crystal Block -resipejä. Tämän jälkeen meidän kyllä pitää mennä jo myymään esimerkiksi jollekin myyjälle. Sille pupulle, millä me aina mennään myymään. Voi hitto on pimeät. Toi on tosi voimakas toi sun, se sun skilli, että sä voit mennä piiloon vaan paranee. Mm. Mulla ei oo mitään paranemista nimittäin, mut kun tää mun ainoa mikä mulla on, niin on sit mana regenää, niin mä voin... Tää on pimeetä kuin mikä. Ton ei mitään! Ei mitään! Näistä purkeista löytyy kaikkea kivaa. Kuten pukaava! Hei, kato mitä noi liikkuu noi raha! Ei niitä saa sieltä. Lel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 
Nyt mulla on 11 sharpening stonea jo. Kiitos Dungeoni. No toiseen suuntaan sit, kun tää oli umpikuja, kun tää jossain pitää olla se bossi. Kuka varasti sen staffi, mikä on ihan sama staffi, mikä mulla? Ei, aika niinku silleen oikeessa elämässä aika paska silleen yrittää saada toinen, kun tää ei oo se sun staffi, mä en pölli sitä. Sattumalta ai niin, vaan on täysin mut varastettiin sama. Tämmönen myrkkystaffi. Hetkonen, sulla on myrkkystaffi? Onkohan se se mun? Niin. Ui, mut hikasta voi olla. Se oksentaa! Näin yhtään. Se teki damagea. Se teki damagea! Mihun teki damagea? En ois uskonu. Tää on sokkelo, tää on samaa tää koko ajan, tää on niinku kauheen. Tää on niin sokkelo, mä en ikinä pärjää sitä mun kartoimuista. Mut hypätään sitä portaali nyt. Mut sen jälkeen mä haluan mennä kyllä kotiin. Draftaa kaikkea kivaa, mut pitäis tää kaksi sulle se... Sitä orea. Kyllä. Mun Iron! Mun inventori on kyllä aika täynnä. Fucking Iron! Siä! Oi! Sieni! Jätti sieniä! Jätti sieniä! Mitä voi pelata, jos mulla on kädet silmillä? Oh yes! Tykkääksä tästä? No joo, vielä niinku, no on oikeesti vielä sellasii niinku oikeesti kamaliisia, niin ei sellasii niinku tatteja, mitä mä en... Ei mikään ei häirittää mua, vaan just tällaisia oikein... Kanttarellei! Poimukkaita ihan niin kanttarellei. Se tulee vesipoteoneen ja... Vettä, sieltä tulee ihan vaan vettä. Just. Nautitko tästä? Nautin, tuolla on sähkösilmä. Tää on mun niinku, mä pääsen hakkaa sieniä. Kato mitä tässä on! Mitä? Se on ironia! Yeah! Ai okei, okay. Mä tykkään sittenkin tästä sienipaikasta.
Mä saan hakattaa sieniä ja mä saan tätä iron. Tää on ihan hemmetistä. Täällä on kiva musiikki. Tällainen mystinen. Voi hitsi kun noi sienet näyttää tuota laaseria, kun katsoo alhaalta päin. Niin se oli kauhean keltainen valaiseva juttu. Laasersienet. Täällä! Hei, täällä mä en toisella puolella linna. Joka on sieni. Ei, vaan ihan linna. Normaali linna. Selvä. Hei, tuolla tyttö. Mä menen puhumaan sillä. Se hymyilee pelottavasti. Ei hitto, mä en halua puhua sillä. Sillä on kikkara silmä, että se hymyilee niin, niin pelottavasti kuin olleen. Mitä hittoa? Mennäpä. Oi ei, se puhuu. My mushrooms are painted for me. Ei. Se myy sieni tavallaan. Se myy sientä. Se myy kaikkea sientä, se on ihan sienis. Tää on random flying dirtejäkin tuolla taivaassa. Tää on vaan silleen, minun sienet. Hitsi näitä copperplate blokeista olisi paljon rahaa. Mä saisin 1700, jos mä myysin mun kaikki copperplate blokit. Moi Allu, oliks sä falling damage? Moi. Otin, niin mä en oo varmaan ikinä kuullut tota falling damagea tänne. Ainakin tätä ironi on. Kimmi. Tää maat alkaa olla tällaisia niinku vähän revenneet jo, että nää niinku... Mä saan tippua. Se varmaan on just sitä, kun meillä on nää pikkumaat, niin se ei mahdu oikein spavanaa kaikkee. Mä vieläkin naurataan sienityyppiä, kun sanoin sen, minun sienet kasvaa muu kuun valossa. Osta minun rakkaita sieniä. Mitä se voi myydä sen rakkaat sienet? En mä tiedä, kun se kasvattaa niitä takapihallaan. Hui! Anteeks mitä? Tarantula! Baby tarantula! Ei ku Araktula. Se on pieni tarantella. Shit, tota seinää oikeesti. Mitä? Tai et ku siinä ois vaikka kuin paljon, mut ku ei siin voi mennä. Ja se tunne ku se kaivat tosta, eikä tää hahmo osaa napata noita ilmasta noita oreja. Ne vaan tippuu sinne. Tonnekin. Ok. No mä menen tämän katolta tuonne sivulle, tuolla on tämmönen kirkkomainen. Se on kuitenkin se sama. En usko, tää on iso. Ja täällä on joku papparainen alasimen kanssa. What a lovely day for some honest work. Se haluaa ironi vai se mitä? Se haluaa iron barrei. Mä arvasin. 4 iron baria. No niin, täällä kotona pitkästä aikaa jo pelas pitkästä. Kuinka kauan on pelattu nyt? Joku tuntia puolella. Kyllä mä aika monta maat on vedetty läpi. Ja saatu levuja. Tämän päivittämiseen tarvitaan iron bar. Sitten mä pystyn tekemään tästä kakkoslevun. Meidän pitää tehdä iron bars. No mietin, että meidän tarvii varmaan tehdä tuolla Basalt Stonella tämmönen upgrade to Furnace 2. Mitä? Mistä? Basalt Stone, en tiedä onko sinulla sellaista. Basalt Stone Block! Minulla on 5. Kuinka monta sinulla on? Mä ajattelin nyt varmaan pois. Basaltti on tumma, hienorakenteinen ja usein huokoinen vulkaaninen kivilaji, yleensä laava. Se on siis laavakiveä. Nyt mietitään karttaa tai joku, mikä voisi olla aavikko. Mä luulen, että se on enemmänkin tuolla palmupaikassa. Niin varmaan. Koska sen tarvitsee. Joo, täällä on basalt stone block. Palm base on basalt stone. Joo, no niin. Sinne. Me tarvitaan kaikkea meidän päivitykseen oikeasti sitä. Siis niinku, ilman iron barreja ei päivitetä. Niin. Ja iron barreja saa vaan päivittämällä tuon. Niin.
Sano nyt, se on tota kiveä, mikä tässäkin on. Se on tätä. Mm. Ai perkki. Moi. Minä leikin näiden vihujen kanssa. Sä leikit niitten kanssa, kun mä otan tätä tästä. Mä oon vähän vaarallinen leikki. Joo, kuulostaa siltä, kun sä kaikki näyttää rineen. Onko sinulla 20? On. Ilmeisesti, koska se taikoutuu. Uhuu! Uusia iron barja, sen tarvii iron oreja. Mä niin mä pistin ne kaikki chestiin, mä hain ne sieltä. Oranssi lima tuli pihalle. Kuoli. Kun on niin helppoi. Lololol. Niin. Mä tein iron barja. Hui hitsi, tuossa kestää. Mitä sä aiot tehdä niillä iron barreilla? Mä päivitän sun alas, tai siis mä päivitän varmaan mun ton oman tuon tämän tästä ja kaksi. Minä päivitän. Älä asimen! Kirja selautuu, kirja selautuu! Bläm! Mitä? Sea Sapphire! Tarvii semmosia, tai ja kultabaare tarvii seuraavaa. Oho. I have no qual tarpeeksi. Hei, mäkin voin tehdä itsestäni meleen. Kun mä voin tehdä skythen. Niin. Toi mun hiiri on mun alasimella, tosi turvallista. Lyöt sitä sinne. Kato nyt sitä. Mäkin haluan päivittää tätä, että mä saan nähdä, että mitä... Hys! Ai mun 4 riittää siihen justiinsa. Thank you, healing kakkonen. Oho, hei! Tässä lukee, että tää mun healing kakkonen antaa mulle 140 healthia ja sen jälkeen se hyppää lähimpiin kavereihin, mitkä antaa niille 70 healthia. Hei. Mä sain yhden uuden armorin osan. Jee. Mun keskikohta on eri väristä tätä samaa rannallista. Jee. Meidän pitää mennä. Mäkin saisin tehtyä uuden... No mä testittelen viitan perkele. Se oli ainut, mikä mä saan tehtyä.